tervetuloa Arskasakki tänne Markoit 8 live-aikaajojen pari, nimeni on Arskapeli 97. Tällä kertaa ratana on yksi Special Cupin radoista, joka tottelee nimeä Cloud Top Cruise. Ja sen radan on meille äänestänyt herra nimeltä Astaka97. Hän on itse kertonut, että hän tykkää siitä radasta, joten me ajamme siellä tänään 9. live-aikaossa, me emme ota Mortonia. Valkoinen arska, koska pilvien väri on valkoinen, ja Sports Coop, Slixit ja Cloud Glider. Let's go! Ja täältä Special Cup Cloud Cruise. Ja aika näyttää tämän näköiseltä 2.05.679. 43, 41, 40. Tuommoinen splitti löytyy. Maailmantys on 1.57, eli me olemme 8 sekunnin päässä siitä, mutta se on kaukaa haettu asia. Cloud Top Cruise, onko minun mieliratojani tässä? Ei ole, koska en osaa ajaa täällä live-aikaa jo tyyliin, joten katsotaan miten käy. Tehdään lämmittelykierros. 2, 1, aja. Okei, se ei mene noin. Siis puhun nyt tosta äskeisestä, miten toi trampoliinikohta vedetään. En oo ajanut Mario Karttia 3 viikkoon. Niin kun toi aika on mulle niin kun täysin mahdoton, koska mä olen joutunut tekemään muita asioita. Tässä on ollut paljon muutakin asiaa välissä. Todellakin toivon, että tää ei ole jää meidän ainoaksi hyväksi kierrokseksi tää lämmittelykierros. On se nyt hyvä, että saadaan ennätys, mutta tossa kohtaa ei tehdä temppua, mutta siis joo. Cloud Top Cruise semmos sijaitsee tämmösellä tyypillisessä niin kun pilvisissä maisemissa ja mutta ei todellakaan ole minun lempiratojani, ei, mutta siis menettelee. Tää on hyvin ainakin tehty. Tässä on Jaakko ja Pavunvarren aineksia. Japaniksi muuten Cloud Top Cruise on Sky Garden, joka löytyy tuolta Game Boy Advancen Mario Kartista. 2.05 oli meidän aika, joten me parannettiin lämmittelykierroksella! Parannetaan lämmittelykierroksella, nyt on maailmankirjat sekaisin. 2.05.507. En edes tiedä paljon me parannettiin, eikä minua kiinnosta, minä muista enää. Mutta heti parannus, loistavaa, heti voidaan luovuttaa tämän radan suhteen, no ei. Kyllä me nyt täytyy tää jakso tässä 20 minuuttia hakata tätä rataa vielä. Kun vasta 4 minuuttia on menty, herra jestas. Sehän on vähän 4 minuuttia. Ei semmoisia, ei sen näin lyhyttä videota edes viitsi sitten katsoa, jos nyt minua pelottaa taas ton Elgaton suhteen, kun se nyt näyttää viivettä niin paljon. Minä joutuisin tekemään yhden rekordauksen tässä ennen tätä, ja se oli vähän, jäi vähän paksuksi. Se on yksi juttu, mitä en paljasta teille. Se on sellainen asia, mitä tulette näkemään kyllä maratonin jälkeen tulevaisuudessa. Se on yksi asia, ja minä en sitä teille kerro. Se on muuten spessu. No, mainitsen vaan se, että se on tulee vähän erikoisempi video. Mä en ymmärrä, miten tää toimii. Toi kohta. Mä en vaan tajua. Mä en viittä sitä normaalistikaan pomppia. Oho.
Me jäimme jumiin. Näitä taas näitä Mario Kartin mekaniikkoja. Niitä on ihmeellisiä. Go! En mä tajuu tota. Mä tein sen lämmittelykierroksen eikä ihan oikein, mutta... Seinähän osu hiin. Millainen taavi osuu seinään? Just tommosia boostipaneeleita sitten kohdataan tuolla Mewtwo-tissä, sit kun sitten sen radan sinne äänestätte. Niin, kun te sen radan sinne äänestätte. En edes tiedä mitä tuo tapahtuu. Sit kun te radat äänestätte sinne sen Mewtwo-tissä, niin sitten näette noita boostipaneeleita sitten sen jälkeen, mutta Cloudtop Crew sen päivän pääpaikkana, ja meillä on tämmönen sportscoopi. Mun tulee mieleen Renault tästä aika paljon. Ja tota noin... Meikäläisellä itselläkin nyt on auto, mutta... Mikä merkkinen arska auto? Se on Fordi. Maksoko paljon? Kyllä maksu. Siinä on teille kaikki se tieto, mitä te haluatte tietää mun autosta. Nyt kun lähetti uharleivän tämä... Tossa ei pitänyt tehdä temppua. Pa-pa-da. Pilvessä siis vaihtuu musiikki. Tämä olen varmaan maininnut joskus jossain. Varmaan FMPn vanhoissa Mario Kart-videossa. Niissä ei ollut mitään tolkkua. Mä osun salamalla. Me kuolemme tähän. Tämä on erittäin nopea puhetta. Mutta siis... Joo. FMPlla oli siis... Mä tein sinne Mario Kartti niin kuin ratoja, kun tää peli tuli, mutta... Mä olin niin tyhmä, että mä en tajunnut tätä hyppyä. Enkä tajunnut sitä, että laatu oli ihan kuraa. Mulla taisi olla erilainen näkövinkkeli niihin asioihin silloin, kun mä itse kuvasin. Nyt on tämmönen vehje täällä, ja se on taikalaatikko. Tällä mä oon tehnyt taikoja, mä oon saanut tällä lisätilaajia ja parempaa kontenttia. Kyllä. Ilkato tuli hankittua siinä syntymäpäivälahjaksi, mutta oli ylppärit, niin... Nää syksyylppärit, niin en viittynyt alkaa kuvailemaan täällä vielä mitään. Vai kuvasiks mä jotain? En mä muista. Ja me jäimme jumiin. Typerästä pomppimisesta. Me olemme nyt tuhlaneet 5 minuuttia meidän onnistumisemme jälkeen tästä episodista siihen, että yritämme selvittää, kuinka tuo hyppy tästä tehdään. Mitä nyt taas? Nähtävästi tuossa pitää mennä vaan normaalisti eikä päästä irti ja hypätä, koska sitten käy hassusti.
meni liukan leveäksi, mutta tuskin se haittaa. Syökää papuja. Papuvarsi. Arskan omat statit. Ai voi, ihan turhaa yrittämistä, Arska. Sinä feilasit tuon, mutta toi eka kierros olisi mennyt ihan loistavasti. Mä en osaa tota hyppyä! Ei ehditä. Salama iskee just siihen, kun mä osun siihen. Mä osuin seinään ja missasin ton boostipaneelin. Jos sä missaat niitä, niin sitten... Firehopa tessasi neille vaan vinkkinä, niin älä sitten yritä kokeillakaan firehoppingia, jos niin kuin, siinä niissä kohdissa, jos et sä osaa. Mutta huomioon sä et sit saa parempaa aikaa. Mutta aina voi kokeilla, niin kuin harjoittelemalla se vaan paranee. Mut mä en aja tämmöisellä radoilla, niin se on se juttu, että miksi mä en nyt osaa teille tässä live-aikaussa semmoista skilliä näyttää. Hmm. 16 minuuttia ajettu. Teille vaan päivityksenä tähän, että kun mä teen tätä, niin mä oon tehnyt ylppäristä, niin toisesta aallosta olen tehnyt siis mun ylppäri aallot on ollut sellaisia, että silloin kun mä latasin ne viimeiset jaksot Emeraldin Darkia, niin silloin mulla oli 4 suoritettu, nyt mä oon suorittanut 5. Varmaan päälle pistettiin tämä homma. Papparaa, parappalaa. Mikäs mittarissa oli lukuna? Se näyttää olevan 1.41 ja tasan. Nyt tulee uusi ennätys, jos ei mokata. Älä Arska jinksaa tätä. Älä jinksaa. Ohoho. Töttiä. Kyllä! Wow, 204614 parannus, loistavaa! Huhhuh! Kannatti tööttiä, se on stressilelu tässä pelissä. Parannettiin, loistavaa. Kyllä! Ja miksi Arska ei kilju näin paljon, se johtuu siitä, että kun se nyt... Mä mainitsin jo, että mä oon suorittanut 5 mun tulossa niitä juttuja, niin mun vähän stressaa, mut... Se ei laske mun taso. Ei se laske mun iloisuuden taso. Tää antaa mun lisävoimaa. Teille lisää nauraa, kun mä en epäonnistunut sitä trampoliineksi. Mä tarvii arvoisesti jotain montagemusiikkaa. Jos mä oikeasti vaan jaksaisin näitä editoida kunnolla silleen niin kuin nää kaikki vitsin markiplierit sun muut tubettajat editoi hienosti kaiken, niin... Tönnöri, siellä ei ollut mitään arvotonta tavaraa. Niin
Et jos mä oikein jaksaisin semmosella tyylillä tehdä kaikkiin videoihin, niin niissä olisi jotain hauskaa. Mutta valitettavasti en rupea siihen, koska se ei ole minun tyyliäni. Minun videoissani ei kuulu olla tuo. Jos minä oikeasti jaksan, niin sit jos se on tarkoituksella sellainen, sitten mä saatan. Muten muuten. Noin se toimi siis. Hiljaisuuteni johtuu myös osittain myöskin siitä, että minä haluan keskittyä. Ja jos ette ymmärrä sitä, niin voi voi. Jukekin siellä. Yritän nyt ymmärtää, että tää ei oo mikään lastenleikki tää Mario Kart. Jos ne siellä valita koko ajan, että kuinka hiljaa minä aina olen. Eikö tää osaa keskittyä? Aina pitää puhua. Jos tää olis niin lällyn helppo, niin sit mä puhuisin jatkuvasti. Mä veikkaan, että tästä ei tuu parempaa. Peru puheeni. Ei kun otan ne takaisin. Peilasin jo. Ylimääräinen hyppys on aina riskialtis. Mulle tulee hiki. Oi kakka, osuin seinään. Ja kovaa. Se kimpos. Niin, mä näen sen tuo telkatostakin, se kimpos. Järkyttävää. Ylimyömäinen vittu. Alas vaan. Ei voi olla niinkun... Aina tää niinkun viimeiset metrit tästä videosta menee päin prinkkalaa. Sori kaikille, jotka osuu prinkkalassa. Onks se Suomessa kunta? Varmaan oh. Sitten prinkkalan väki tulee sohimaan minun kommenttiosalta, että orska prinkkalaa sitten missä prinkkalaa. Niin. Minä kun osun täällä Etelä-Suomessa, minä olen vähän tietänyt, että minä en pääse oikeesti kauheasti mihinkään. Niin kuin käymään, koska mä olen opiskelija ja mulla ei ole sen suurempaa motia lähteä mihinkään. Oli mulla jukin moti lähteä, koska se oli eka konia tietenkin. Otin vastaan, kun Lega-lippuja tarjosi, kyllä. Jukissa tuli käyteen, oikein mukavahan siellä oli, siellä oli semmonen pelimesta, siellä sai pelata pelejä aina GameCubesta, Pleikka 4 ja Wii-uhun. Mitä siellä sit oli, teille kysytte, niin jotka oikeesti katsoivat, niin en minä voi vastata. Siellä oli muun muassa toi uusi Street Fighter 5, toski jokin se oli japaniksi. Mielestäni ainakin se, mitä mun sanottiin, että se on the Japanese version. Mä en kokeillut sitä kuvaa ehkä pari napin painalusta, ja koska mä valitsin mun kaverille hahmon. Siinä niin mä pääsin vaan siihen kokeilemaan. Mä itse viittinyt, kun mä en oo semmoisten pelien perää, ja nyt mä feilasin. Me on tässä ihan helpompi kuva aika, jos se olisi mennyt nappiin toi äskenä. Sladin. Aina tulee uusia yrityksiä askalla. Mut joo, Jukissa oli tosi kivaa. Aion mennä seuraavankin kerran koniin, jos saan tilaisuuden. Ei kun Lega varaamalli. No. Mä en tiedä, miten toi impakti tapahtui. Mä osuin seinään, tein siitä tempun. Mikäs se oli? Se oli varsinainen
reunalta ilmalaki mikä airborne. Sitten kaadetaan. Mä en kyllä osunut tohon laattaan. Tää saa olla viimeinen kierros. Ei sittenkään. Oi voi. Nää on vaikeita ratoja. Minulle. Neille, jotka on parempia täällä, niin... teille vaan. Good for you. Koskaan herännyt markattia niinku tätä tehdessä, niin ne jotka tekee. Semmonen tunne, että kun te ajatte tälleen, että te tunnette sen luissan, että nyt mä ajan hyvin. Tästä tulee jotain. Mulla on aina ollut niinku tällaisilla radalla, millä mä en aja, on aina semmonen fiilis, että nyt tulee. Siitä, että onnistuisi, niin saa nyt unohtaa, koska minä todennäköisesti taas feilaan tämän. Herra Jumala, nyt se tulee taas. Arska, et feilaa. Tynnyri! Se oli lähellä. Tynnyri! Mä syytän tynnyriä siitä, että se pilasi kierroksen. Tää menee kokonaan tynnyrin piikkiin. Tää ei mene mun piikkiin ollenkaan. Ja 7 melkein supi, mutta aivan sama. Se oli tässä. Kyllä. Tynnyrin piikkiin ei menny. Loistavaa. 3 parannusta. Täydellistä. Mahtako olla ennätys? No saakin olla. Pidetään Cloud Top Cruise 3 ennätyksen parannuksella. Kiitoksia katsomisesta. Muistakaa tykätä, jos tykkäsitte. Tilatkaa meidän kanava, jos kiinnostaa matskut, kaikki, Smash Brothers, Mario Kart, Pokemon ynnä muuta. Ja tota noin niin, descriptionista löytää Twitter ja Facebookin linkit, käykää sieltä katsomassa, jos kiinnostaa. Ja käykää katsomassa FMP-kanava, missä minä olen kanavan ylläpitäjänä, eli videoiden lataajana. Sieltä löytyy muun muassa Smash Rähinä ja Legend of Zelda Spirit Tracksia. Kiitoksia Astakalle tästä Jaakko ja Pavun varsi radasta. Me näemme seuraavan radan merkeissä. Se on morjens.